Espanjaan on päästy. Aivan tajuton tuuli oli viime yönä. Tultiin eilen illalla myöhään tänne Errenteriaan, rajakaupunki Espanjassa. Ja siis aivan tajuton tuuli. Niin kun vieläkään pikkusen, mutta ei tää nyt ole enää mitään. Mä ajattelin, että meillä on tässä näitä isoja puita yläpuolelle, että katkeaa joku iso paksu oksa tosta ja kolahtaa katolle ja katosta läpi, niin se onkin sitten siinä se. Tai sitten toinen mukava vaihtoehto olisi ollut se, että aurinkopaneelin päälle tippuu joku saatana halko. Aurinkopaneeli hajoaa, niin sitten jos sähköä enää ei ole jääkaappiakaan enää yhtäkkiä ja näin poispäin. Niin. Mutta täällä ollaan siis paikassa, johon hymeri, mun vanha hymeri hajos. Tää on tää sama paikka. Tää on mun vakiopaikka, mihin mä aina tuun. Tossa on vesipisteet ja kaikki, siis harmaan veden tyhjennys, vessan huuhtelu. Ja sit siinä on kivasti eri puolella väliseinällä erotettu, että tyhmempikin tajuaa, että toisella puolella on sitten vesipiste, raikas vesipiste. Sitten täällä on näitä piknikpöytiä on lukemattomia ympäriinsä. Grillipaikkoja on lukemattomia. Mukavaa nättiä tämmöstä puistikkoaluetta tässä. Ja nyt kun ollaan näin myöhään syksyyn liikenteessä, että lehtiä on pudonnut puista, niin tästä jopa vähän näkee tot maisemaakin, että tossa on noit vuoria. Niitä ei oikein kesemmällä näe, kun on lehtipuuta eessä niin paljon, että ei tosta niinku näe mitään läpi. Kyllä se nyt sen verran on nähnyt, että tietää, että tuolla jotain vuoria on, mutta nyt näkee aika selkeästikin. Lämpötila on sellainen mukava, mitä se oli, 19 astetta ja ihan hyvin pärjää tässä näin hupparissa. Ja ai että, ja vaikkei siis aurinkokaan paista, jos aurinkokin paistaisi vielä, niin lämmittäisi vielä. Puoli pilvistä, sinistäkin näkyy, mutta aika pilvistä on. Joo, päräytettiin sitten eilen tosiaan niin tänne ja tässä olisi nyt tarkoitus, tuossa on Alkamppo 8 kilometrin päässä ja hyvä marketti, iso marketti. Ja olisi tarkoitus pitää vähän lepopäivää tässä näin, että editoida vähän videoa ja vähän ottaa niinku iisimmin. On toi raskasta vetää täyttä päivää aamusta iltaan tollasella hymerilajalla. Ei se oo. Se ei oo niinku nautintoa, varsinkin kun toi on tosi mäkistä toi seutu. Saksa, koko Saksa ja Ranska. Ylämäkeä, alamäkeä motorilla. Ja ne mäet on just sellaisia, että vitosella ei vaan voi vinguttaa. Aina vaihdettava nelosta ja sitten se vauhti tippuu sinne 60. Rekat on painanut koko matkan meidän ohi. Teistä huolimatta, olkoon minkälaista tietä vaan, niin rekat painaa ohi. Rekat menee sen 90 ja toi kulkee sen 80. Niin raskasta tolla on niinku ajaa pitkää matkaa, et ei se on. Vaikka penkit on hyvät ja niinku ajomukavuus noin niinku muuten on mukava. Mä tykkään, mutta ei muuten niin noin. Tuo vaihelaatikkohan siinä on se, kun se vitoinen ei kestä, sillä ei voi veättää. Et jos se pystyisi kaasupohjassa veättää ylämäkiin vitoselle, niin kyllä se olisi paljon paremmin niin kuin jaksanut. Ei se siitokki. Kyllä se jonkun verran jaksaisi paremmin mennä, mutta ei vaan oikein. No jaksaa ja jaksaa. Se nyt on vähän. Ei se nyt hirveän hyvin jaksa, mutta sit kun ei viiti yhtään painattaa sitä vitosvaihetta vasten. Myökin nyt kuitenkin ajeltiin sitten niin kuin päivämatkat, niin kyllä ne meillä alkoi olemaan. Kyllä se oli niinku sen 800, 700. Siinä 700 paikkojen. Melkein joka päivä, että kun se vaan alkoi, siitä vaan jakso vaan jotenkin painaa. Kyllä se kelit oli niin huonot, niin mitäs sinne jää mitään niin kuin kattelemaakaan, että ei muuta kuin ajoa vaan. Ranskassa alkoi olla jo tosi kivat kelit. Sitten se kattosäätiedotus, niin ei sielläkään niinku kovin kauan olisi enää hyvää keliä ollut. Että
nyt sen kun vedetään tänne vaan. Niin. Ja kyllä kannatti. Nyt voisit ottaa vähän iisimmin. Kyllä sit on väsynytkin. Kyllä on väsynytkin. Oikein on sellainen niinku uupumus, tiedätkö, sellainen koko vartalo uupumus. Vähän väsyttää kehoon ihan silleen. Tässä on vessakasettia tyhjennellyt ja hakenut vettä tuolta ja Niilankaan käynyt tuolla käppäilees, niin se on sellaista löntystelyä. Ihan voimaton löntystely. Pitää tässä vähän keräillä voimia. Mutta kauppaa tässä pitäisi joka tapauksessa lähteä. Ja sitten se totuushan iskee silmille, että tupakkakauppaankin kun menee, niin pitää muistaa, että siesta-aika. Kattelin tuosta 2 tunnin päästä menis siastalle, niin sitä on pakko lähteä. Tai sitten mentävä illaluudestaan. Mä näytän tän vesipisteen, mikä tässä on nyt. Niin hyvät vesipisteet täällä näin. Siinä on harmaavesien tyhjennys maassa, sitten on vessan tyhjennys ja raikasvesihana. Vähän lisää parkkipaikkaa tossa vielä. Ja tässä on tällä rakennus, tässä on yleiset vessat. Ne on nyt ovi lukossa, siinä oli lokakuun 12. päivään asti vaan ovet auki. Eli keväästä syksyyn ja nyt ollaan sen verran myöhässä, että ei oo ovet auki. Aina kun mä oon tässä ollut, niin ovet on ollut auki. Mä oon ollut sen verran kesempänä. Mut nyt on laitettu paikat säppiin niin sanotusti. Siis on se vessarakennus. Siellä on betonista tehty pingispöytäkin. Täällä on tällainen iso nurmialue tuolla noin, missä on sitten grillipaikkoja ja tollasta. Ja roskiksi on. Nikotiinipusseja löytyi sulle. Mitä ei? Veloa. Crispy Peppermint. 7 €. Aika kalliita on, mutta eikä oo kuin 3/6 vahvuus, mutta siinä nyt kuitenkin on. Nyt me jatketaan matkaa. Me jatketaan San Sebastianista etelää kohti Burgosia ja Burgosista käännymme kohti Hontanas kylää. Ainakin nyt näillä suunnitelmilla. Katsotaan vaihtuuko suunnitelmat lennosta, mutta Hontanas on meillä nyt suuntana. Elokuvarenkaat. Täällä ajellaan upeissa maisemissa. Tuollakin menee. Kuvaappa tonne korkealla. Tuollakin menee korkealla tollanen tie ja vuoristomaisemaa, upeeta vuoristomaisemaa tää Espanja, Pohjois-Espanja. Pohjois-Espanja täynnä. Aivan mieletöntä maisemaa. 300 metrin päästä liity tielle. Dieseli oli tossa vähän kallista, se oli €60. Mutta koitetaan löytää seuraavan kerran halvempia paikkoja tai siihen normaali hintoihin. Tossa oli edellinen pysäkki oli €4,99 eli 20 senttiä halvempaa, mutta kun mä en tiennyt, että siinä on huoltsikka, niin ajoin vahingossa sitten rampista ohi, kun huomasin liian myöhään, mutta kyllä tää on aika vilkasta seutuu nyt tää näin, niin ajetaan tästä nyt, me lähdetään etelään, niin vähän rauhoittuu tää meininki ja saa vähän niinku ajatuksia selkeytettyä ja
tosiaan vähän rauhallisempiin maisemiin. Ei niin. Mikäs sulta on? Oh my god, traction. Mikä se oli? Eli kuittilens. Katsotaan.
Hyvää iltaa saavuttiin just Hontanakseen. Vähän on täällä ollut ennenkin. Sofia jäjättelee valokuviin. Hontanasta on tällainen pyhiinvaellusreitin Santiago de Compostelan, tai siis Camino de Santiagon varrella oleva tällainen vanha, no mä sanon tätä kivikautiseksi kyläksi, mutta tällainen keskiaika tyylinen erittäin viehättävä kylä. Ja just kun tultiin tohon noin, niin alkoi ripsiä tietenkin vettä, ja täällä ei koko reissun aikaan oikeastaan varsinaisesti satanut vettä, paitsi nyt. Tietenkin kun lähdettiin ottaa vähän tapaksi. Tai siis katsotaan, onko tossa toi kylän ainut pikku pupi baari auki edes, että saadaanko me siellä tapaksi vai perjantai, et luulis, että on auki, mutta katsotaan nyt. No kiinnihän nää on kaikki. Kiinnihän nää on kaikki. Ihan pimeänä koko kylä. Aivan. No, ei voi minkään. Sellaista se on. Täällä on, se tässä on hyvä tässä kylässä, että tässä on suihku. Tai siis suihku. Vesilähde. Siitä saa pyhää vettä kirkon juurelta. Huomenna tullaan täyttämään vesipullot ja täytellään varmaan tankkiakin tuolla vedellä sitten. Ja tosta on se 100 metriä, 150 metriä kävelyä tosta parkkipaikalta, niin ei oo paha. Käydään tonne ylöspäin vähän. Joo, kaveri omisti ton hostelin tossa vielä pari vuotta sitten. Niin tuli oltua täällä näin. Teinhän mä videoit silloin englannin kielellä, kun tein Hymerillä, olin täällä. Juuri silloin kun Hymeri sitten hajosi, ja mähän käytin täälläkin niin Hymeria korjauksessa tuolla vähän matkan päässä, 50 kilsaa ehkä, niin siellähän ne sai sen ihan silleen ok hoidettua kondikseen, mutta en mä muista mikä siinäkin meni pieleen, mutta kirkon kellot kalkattaa. Joo, se on. Se on, kun ei ollut baari auki, niin se on turvauduttava omiin juomiin. Tänään Mercadonasta ostettu Caperucita Tinta Tempranillo Syrah Suave. Pehmeä, maukas, 13,5 volttia. Siinä on tällainen kettu. Ei, se on susi. Joten tää oli Mercadonasta tosiaan. Hintaa oli, otettiin vähän parempi viini. Ei otettu sit ihan halvinta €30 viiniä. Tää oli €80. Et vähän paremman väen viiniä. Ei viti ihan niitä halvimpia. Sen verran kuitenkin kokemusta näistä, että... Ja sitten sinne lirvautetaan Coca-Colaa. Noin puolet ja puolet.
Noin. Ja tämä drinki, kun me ollaan täällä Hontanaksessa, eli Pohjois-Espanjassa, niin tämä on Calimocho nimeltään, ja tää on kotoisin täältä Pohjois-Espanjasta, tää Calimocho, eli punaviiniä ja Coca-Colaa. Ja monet on silleen, ei saa mitään tollaista pahaa ja muuta vastaavaa. Ei oo, tää on helvetin hyvää. On kuule niin suun mukas. Tästä tulee jotenkin vähän niinku lakritsan makune. En tiedä miksi, mutta vähän niinku lakritsa. Ja on niin hyvää. Ai että. Kyllä, toimii. Toimittelee niin sanotusti. Ja tätä juuaa täällä Pohjois-Espanjassa ihan Calimocho ihan niinku, ei tää on mikään puljukkojen juttu ollenkaan. Että tää on ihan kuule kovaa huutoa tää. Näin. Mä alan tässä nyt editoimaan videoita ja vähän punkkuu ja, tai siis Calimochoa tossa ja näin poispäin. Niin. Vettähän se alkoi sataa ja koko viikon loppu nyt sataa vähän ympäri Espanjaa vettä, että taietaan tehdä sillä lailla, että käytetään viikonloppu hyväksemme ja painellaan etelää kohti varmaan, että kelitkään nyt sit on viikonloppuun, että se on sellaista 15 astetta päivisin ja 7 astetta öisin, että ihan ok tälleen näin, mutta vettä sataa, niin mitä sitä nyt täällä niinku paikallaakaan ole, että kyllä nämä vesisadepäivät käytetään ajamiseen. Ajellaan etelään ja vedetään tuolta Salamancan kautta. Mä tykkään jotenkin sitä kautta ajaa sitä reittiä. Sieltä Sevillaan. Ja voi olla, että vähän mietin, että jos ei vedetä ihan Sevillaan asti, vaan vedetään sieltä jostain, mä en muista mistä kohtaa se meni Salamanca ja Sevillan välistähän se jostain meni Portugaliin. Että jos kävis Sagresissa vähän ja sitten sieltä ajaisi rannikkoa, Portugalin etelärannikkoa, Lagosin ohi sieltä, niin rannikkoa pitkin Espanjan rajalle sieltä sitten niin kuin tonne Huelvaan, näin poispäin, siellä on hyviä mestoja, niin varmaan ehkä sinne sitten, mutta katsotaan mikä fiilis on ja näin poispäin, että suunnitelmathan voi muuttua ja ne taas on muuttunutkin moneen kertaan, että katsotaan mihin tässä päädytään. Mä jatkan nyt, tai siis jatkan vaan aloitan tässä editoimaan videoita. Hyvää huomenta Hontanaksesta. Hontanas. Tosiaan nukuttiin tässä nurmikentällä ja oli oikein rauhallinen yö ja hyvät unet. Trumatikki piti olla päällä. On selkeästi viileempi nyt täällä sisämaan puolella kuin siellä Errenteriassa, missä oltiin eilen. Eli siellä Ranskan rajan lähettyvillä rajakaupungissa. Siellä oli, mitä siellä oli yöllä, 14 astetta tai jotain, 10. No kuitenkin oli ihan selkeästi lämmin. Mulla oli jopa kuuma illalla tai yöllä. Mut nyt sitten taas piti olla, oli jo alkuillasta tossa noin, tai alkuillasta, mitä me nyt tultiinkin aika myöhään, niin
oli jo selkeästi viileä, että piti laittaa tosta jo takkiin päälle illalla ja sitten trumatikki oli koko yön pikkuteholla, mutta kuitenkin pientä lämpöä antamassa. Joo, me tästä lähdetään meneksi, koska täällä nyt ei oo talvikaudella. Mä laittelin tossa, ei oo mikään auki talvikaudella, mä laittelin tossa nimittäin sille mun kaverille, joka ton hotellin tossa omisti, niin viestiä vaan laitoin kuvan, että ollaan täällä. Että ollaan menossa Tapaksille, että toivotaan, että on paikat auki, mutta sieltä tuli kyllä vastaus, että ei taida kyllä tähän aikaan enää vuodesta talviaikaa olla paljon mikään täällä auki. Ja siltä tää kyllä vaikuttaakin, on niin hiljainen kylä, että on ihan aavekaupunki, että tää on jännä, kun tää on vielä tällä oikein keskiaikaisen näköinen tai tämmönen ja sitten on ihan niinku ei ketään missään. Joo, sellainen aavekaupunkitunnelma. Kyllä tästä kyllä ajelee noita autoja. Jotain pikappeja tosta menee ees taas aina silloin tällöin ja kylän miehiä. Joku tuolla kadulla kävelikin mä näin ja koira tossa oli ja tolleen noin, että kyllä täällä jotain elämää edelleenkin on, mutta ei oo noin pari tapaspaaria mitä tossa on, niin ei oo auki. Mä käyn tuolta lähteestä hakemassa kuitenkin vesikannut täyteen ja hyvää lähdevettä ja sitten me lähdetään etelää kohti. Mulla on pari mielenkiintoista paikkaa tossa matkan varrella. Ajetaan ensin Salamankan ohi. Salamankan kohdalla käännytään pienemmälle maantielle ja ajetaan sitä muutama 10 kilometriä, sitten käännytään vielä pienemmälle maantielle ihan maaseudulle. Ja siellä tulee sitten aikansa päästä sellainen pieni kylä. Näette siitä sitten lisää. Ei jäädä varmaan sinne yöksi. Yritetään, että me nyt tässä aamulla lähdetään jo hyvissä ajoin. Sinne on joku 250 kilsaa vai mitähän sinne oli. Oliko 350 kilsaa, en muista, mutta että hyvä ajomatka kuitenkin ja sitten siinä kylässä pitäisi vähän kierrellä ja tälle ja sen jälkeen vielä ehtiä etsiä yöpaikka jossain. Siellä kylässä ei taida kyllä välttämättä olla. No saa sinne varmaan johonkin auton parkkiin, mutta ei sinänsä oo oikein mitään puskaparkkeja siellä. Ja matkaparkkeja ei ainakaan ole, mutta voihan sieltä jostain tienvarsi, jostain hiekkatien pätkältä niin joku puska löytyäkin, mutta tarkoitus ei ole välttämättä siihen jäädä, ellei kello sit oo jo liikaa siinä kohtaa. Et ei me pimeällä lähdetä etsimään mitään paikkoja. Mulla on siellä seudulla on kyllä muutama puskaparkki kyllä tiedossa, että missä mä oon ennenkin ollut. Et ei siinä. Palenssiassa on esimerkiksi siellä järven rannalla hyväkin paikka, tosi hyvä paikka puskaparkki, että parikin paikkaa, mutta katsotaan, että tarviiko ajaa sit sinne asti, siitä on kuitenkin vielä 100 kilsaa vissiin tai jotain, että katsotaan nyt miten tää aikataulustahan se riippuu ja kyllä mä nyt luulen, että aika hyvissä ajoin ollaan kuitenkin, että